zeker wel van het team Dissus, Rulles van Kilo Hartensveld, net terug bij German Silver getraind in Mexico. In voorbereiding op de man uit de Finland, Mika Takala. Harry Gros. Hetki sitten tein omasta ratakympin ennätysjuoksusta niin videon. Ajattelin samalla lämmöllä niin tehdä puolimaratonin ennätyksestä niin oman videon. Se tapahtuu, se ennätysjuoksu Haagin puolimaratonilla 2010. Tuossa äsken oli videota, siitä oli ilmeisesti juoksun jälkeen tilannut itselleni sitä materiaalia, mitä yleensä kuvaillaan tämmöisissä isoissa maratoneissa ja puolimaratoneissa. Kuvaa en löytänyt, mutta noita videoita, niistä näkee Tansania-paita päällä, Miika vetää tukka lyhyeksi leikattuna. Muistan, kun kävin parturissa, niin siellä vielä takaraivoon tehtiin semmoinen viinoleikkaus, että kulkisi kovempaa. Kulki hyvin, 66.04. Näkyy myös videolta, että kello näytti ajoin osittain, että olisi jopa alle mennyt, mutta sitten 6.04 oli virallinen aika. Katselin tuossa aikoja, väliaikoja sitten vielä, niin semmoista hyvää vauhtia lähdettiin pitämään. Eka vitonen oli 15.31, toinen vitonen 15.38, kolmas vitonen 15.56, eli parikymmentä sekuntia. Tippu. No ehkä siinä sitten meni 6-6 alitus. Se oli muistaakseni tuulinen päivä, niin kuin yleensä Haagissa on. Olin 2012 siellä toisen kerran. 6-6-3-4 meni silloin. Pistän tuohon videon siitä, että siellä niin kuin tuulee merirannalla kun ollaan. No en ole varma. Siellä 26. Ja tunnin alitus siellä on yleensä aina kenialaisten toimesta juostu. Loppukirja oli kohtalaisen hyvä ainakin tämmöisen vauhtikaavion mukaan. Ehkä sitten vähän paransi sitä loppuaikaa, mutta oma ennätys tuli. Siellä juoksi tämmöisiä niinku tuttuja. Oli Grossin veljekset. Tässä ehkä näkyy, niin niillä on aika lailla samanlaiset, mikä Hässelby IFn. Seurapaidat, Henrik Gross jäi mulle vajaa 10 sekuntia, sitten Peter Gross jäi vähän enempi, Jeppe Farshoft kaveri oli, tämmöisen Tobias Lundgren, ruotsalaisen, en mitenkään tuntenut sitä, niin sen kanssa juoksin aika paljon, se näkyy tässä videolla vähän semmoisella ei niin jouhevalla askeleella jyräs menemään, yritin tiputtaa häntä siinä blogitekstin mukaan. Ehkä se auttoi sitten siinä, että sai sen oman juoksun kuitenkin sillä tavalla, että niinku veti sen mitä kuuluki blogitekstin mukaan, niin eka kymppi olisi niin jonkin asteisen myötä se tuupattu ja siinä se kakkosporukka hyvin kasassa ja sitten se hajosi siinä vitosen jälkeen suunnilleen.
Ja se ruotsalainen puuskutti takana, niin yritin sitä tiputtaa, ei onnistu. Mutta yllätykseksi niin vastatuuliosuudella hän sitten, kun lähestytti se merenrantaa, niin hän sitten tarjosi sitä vetoapua. Eli siitä oli kyllä, hänestä oli apua sitten juoksun kannalta. Ja tässä on just blogitekstissä, että luulin, että olisi mennyt alle 6:06, mutta ei mennyt. Minuutti 40 parani ennätys ja tosiaan sillä hetkellä tosiaan on edelleenkin ennätys ja jää ennätykseksi. Ja sitten niin sinä vuonna 2010 oli Jari Lahden kanssa ollut Etiopian leirillä korkealla. Hallissa olin kilpaillut, tosiaan tämä Hagin puolimaraton on maaliskuussa, että hallikauden jälkeen se on ollut ihan toimiva ratkaisu itsellä, että haetaan hallista vähän vauhtia jalkoihin. Sen jälkeen, että on niin semmoista hyvää määräharjoittelua tehnyt. Ja tosiaan tuona vuonna olin Etiopiassa ollut Jari Lahden kanssa tämmöisiä muisteluita tuosta juoksusta. En tiedä, löytyisikö tähän jotakin muuta. Tulokset tuohon laitan ja sitten tämmöistä fiilistelyä omasta puolimaratonin ennätysjuoksusta, niin morjesta vaan.